Tämän otsikko voi olla keskinäinen yhteys Kristuksessa. Ja me eilenkin itse asiassa, oliko se eilen, kun mä olin siellä Kalliissa? Niin puhuttiin miesten kanssa aika paljon siitä sitten, siitä yhteydestä, sen merkityksestä, siis yhteydestä Jeesukseen. Niin kun, ja me ymmärretään jokainen, kun me ollaan uskoon tultu, mitä siinä on tapahtunut. Siinä on syntynyt meille yhteys Jumalan kanssa. Koska Jeesus on ristillä sovittanut meidät Jumalan edessä, niin me ollaan tultu siis sovittu ja saatu rauha Jumalan kanssa. Ja pyhä, me ollaan uudesta synnytty ja saatu pyhä henki. Ja sitä kautta meillä on niin kuin yhteys elävän Jumalan kanssa. Ja me eletään niin kuin siitä yhteydestä käsin. Eli kun meidän ei kuulu elää lihassa, vaan hengessä. Eli Jumalan henki antaa meille koko ajan sen elämän. Ja siksi tämä yhteys on tietenkin ihan niin kuin ehdoton. Jos se yhteys katkeaa, miten se yhteys voi katketa? Raamatussa sanotaan, että synti vaikuttaa sen, että tulee ero Jumalasta. Eli se, mikä, se on niin kuin myös sitä, että mikä on syntiä. Ja synti on se meidän elämässä, mikä erottaa meidät Jumalasta. Eli Jumalan lapsena, kun me langetaan syntiin, niin silloin me koetaan, me ei koeta sitä yhteyttä Jumalan kanssa. Ei tarkoita, että Jumala hylkäisi meidät, mutta me ei itse koeta sitä. Tulee niin kuin peite meidän ja Jumalan välille. Ja me tiedetään se, että Jeesuksen veri puhdistaa meidät synnistä kaikista vääryydestä. Eli meillä on aina se turvapaikka, että me saadaan paeta niin kuin Jeesuksen tykö. Ja tulla niiden syntejä tai asioiden kanssa. Niin kuin me tänäänkin ollaan rukoiltu sitä, että Jeesuksen veri saa puhdistaa meidät synnistä kaikista vääryydestä. Että voidaan kokea tätä yhteyttä Jumalan kanssa. Sitten tässä on oikeastaan puhuttu jo niistä asioista. Nyt kun me ollaan rukoiltu, niin se on rohkaissut mua jakaa tämän sanan, koska me ollaan melkein näistä kaikista asioista jotain sanottu rukouksessa. Mä aloitan Matteuksen evankeliumista 5. luku ja 9. Autuaita ovat rauhantekijät, sillä heidät pitää Jumalan lapsiksi kutsuttamaan. Eli me ollaan rauhantekijöitä, mutta sitten, että mitä se tarkoittaa, kun me ollaan rauhantekijöitä? Että minkälainen rauhantekijä Jumalan lapsi on? Ja mä ajattelen, että monilla meillä miehillä, erityisesti naista en tiedä, kun on nainen, varmaan niilläkin on, mutta meillä on helposti kristittynä voi olla sellainen ongelma, että pyritään elämään kaikkien kanssa niin, kuin niin paljon rauhassa, että me ollaan valmiit niin kuin meidän niin kuin tavallaan tekemään itsellekin väkivaltaa siinä. Eli me tehdään kompromisseja asioissa niin, että vaan rauha säilyisi, että kaikki on sitä, ei tässä mitään, että ollaan vaan ihan rauhassa. Ja me voidaan pelätä esimerkiksi riitoja sen takia, että me ollaan kristittyjä. Eli siis ei vaan tulisi mitään riitaa, eikä näin. Me aletaan meidän omia mielipiteitä ja niitä muuttamaan sen takia, että joku ei loukkaantu sitä. Mutta se ei ole sitä rauhan tekemistä, mitä Raamattu opettaa, mitä Jumala tahtoo. Vaikka Raamattu opettaa, että meidän tulee elää rauhassa kaikkien kanssa. Mutta kun me puhutaan rauhan tekemisestä ja rauhan julistamisesta, niin mehän julistetaan Jumalan rauhaa. Sitä, minkä Jumala antaa. Eli me ei voida laittaa siihen jotain omia sääntöjä, että miten se rauha syntyy. Vaan Jumala vaikuttaa sen rauhan, missä se otetaan vastaan. Ja tässä on esimerkiksi, kun me julistetaan rauhaa, niin Matteus 10 ja 12 on näin, että ja tullessaan taloon tervehtikää sitä. Ja jos talo on arvollinen, tulkoon sille teidän rauhanne. Mutta jos se ei ole arvollinen, palatkoon teidän rauhanne teille takaisin. Eli se, niin kun, jos se ei ole niin kun, se otollinen sydän, sille rauhalle, niin ei se niin kuin tuu. Se ei ole niin kuin semmoinen juttu, että kun kaadetaan vettä niskaan, niin kaveri kastuu ihan varmasti. Mutta jos julistetaan rauhaa jonkun elämän ylle, niin se ei tarkoita sitä, että sille tulee se rauha. Se ei niin kuin ole mitään maalia tai semmoista, että me voidaan käskeä tai laittaa joku. Vaan se täytyy ottaa vastaan. Täytyy olla niin kuin vastaanotto kunnossa, mihin me julistetaan mitä vaan Jumalasta. Ja sitten siellä sanotaan,
pyrkii rauhaan kaikkien kanssa, mutta ei tee kompromisseja. Me emme voi muuttaa Jumalan lain alaisuuksia. Siksi Jumalan rauhan ehdoista ei voi neuvotella. Siksi se joko otetaan vastaan tai jätetään ottamatta. Eli kun me ollaan rauhantekijöitä, niin me ei olla niin kuin mielistelijöitä tai anteeksimielisiä. Sitä mä yritän niin kuin tämän sanoa. Koska se on Jumalan rauha ja Jumala antaa sen rauhan. No sitten vähän toistoa taas. Rauhan tekijä ei myöskään ole kaikkien kanssa samaa mieltä, jotta rauha säilyisi. Vaan luottaa niin kuin Jumalaa ja tahtoo elää Jumalan tahdossa ja niin kuin sen mukaan, mitä Jumala johdattaa. Ja se voi olla monta kertaa meidän ongelma. Just, että me ei ollakaan ihan sitä mieltä, kun joku niin kuin puhuu. Se ei tarkoita, että mun pitäisi muuttaa jonkun mielipide tai jonkun pitäisi muuttaa mun mielipide. Vaan sitä, jos mulla on rauha, niin mä voin ihan rauhassa antaa sen toisen olla mitä mieltä se niin kuin haluaa. Mutta mun ei tarvitse muuttua sen takia. Ja tämä on niin kuin se, oikeastaan se identiteetti Kristuksessa, mikä on siinä, kun me ollaan tultu Kristukseen. Niin me ei luoteta niin kuin siihen, mitä me tavallaan ollaan, vaan se, mitä Jumala on meistä ja Jumalan elämä on meistä. Eli me seistään niin kuin sen pohjalla, niin sen takia meidän ei tarvitse niin kuin yrittää olla jotakin, mitä me ei olla. Vaan me saadaan olla just semmoisia, kun me ollaan Kristuksessa. Ja se rauha vaikuttaa. Mutta me ei pystytä ikään kuin olla siinä vapaudessa, ellei meillä ole sitä todellista Jumalan rauhaa. Mutta koko ajan niin kuin meidän niin kuin ympäristö asettaa, tai tämä maailma asettaa meitä niin kuin muuttumaan jonkunlaiseksi, että sä olisit oikeanlainen vaikka uskovainen, tai että sä olisit riittävän täydellinen tai jotain. Eli se pyrkii niin kuin järkyttämään meitä siitä, mitä me ollaan tai mitä mieltä me ollaan joista asioista. Tai mä en tiedä, onko sulle koskaan kukaan sanonut, että sähän on uskovainen, että miksi sä elät noin tai miksi sä et tee noin. Ja sehän vetoo ikään kuin siihen, että nyt sä niin kuin elää oikein hänen mielestään tai tämän maailman mielestään. Mutta silloin kun meillä on se rauha ja me ollaan rauhan tekijöitä, niin me siitä Jumalan rauhasta käsin tehdään niitä ratkaisuja ja rakennetaan meidän elämää. Oli sitten muut ympärillä mitä mieltä hyvänsä. Ja jos ne ei halua niin kuin tulla siihen rauhaan, niin ei se ole niin kuin meidän vika. Emme voida alkaa muuttamaan sitä niin kuin meidän elämää sen mukaan, jos joku ei ymmärrä, mistä puhutaan. Matteus 10.32 ja siitä eteenpäin. Sen tähden jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaassa. Mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä, joka on taivaassa. Älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan rauhan maan päälle. En ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Eli niin kuin tämäkin Raamattu puhuu siitä, että se rauha, minkä Jumala tuo, niin kaikki ei niin kuin ota sitä vastaan. Vai jossain se synnyttää niin kuin riidan ja erimielisyyden. Johtuen siitä, että niin kuin tämä maailma ei tunne Jumalan rauhaa ja Jumalan elämää. Eli se on sama kuin musta ja valkoinen, sama kuin henki ja liha tai pimeys ja valkeus. Ja Jumala, kun tuo valkeuden jonnekin, niin se vaikuttaa niin kuin ristiriidaan. Eli siitä niin kun on kysymys siinä, kun me julistetaan sitä rauhaa rauhan tekijöitä. Me sisäisesti halutaan niin kun toimia niin ja rakentaa rauhaa, mutta me pysytään valkeudessa, eikä suostuta kompromisseihin. Sitten Jaska tuossa rukoili jossain vaiheessa, että mikä me usein rukoillaan, että missä 203 on Jeesuksen nimessä, niin siellä Jeesus on meidän keskellä. Mutta sitten usein kuuluu tämä rukouksia. Ja se onkin ihan just niin, mutta miten me ajatellaan, että mitä se tarkoittaa, se rukous? Miten me niin kuin
Että onko siinä taas se ajatus, tai monta kertaa mä koen itse, että siinä on semmoinen ajatus, että nyt kun me ollaan 2 tai 3 ja joskus vielä enemmän, niin kuin nytkin ollaan Jeesuksen nimessä koolla, niin sen takia Jeesus on läsnä täällä. Mutta Jeesus ei tarkoita sitä tässä Matteuksen evankeliumin kohdassa. Se ei ole edelleenkään niin, että nyt julistetaan Jeesuksen nimessä ja ollaan Jeesuksen nimessä paikalla, niin siksi Jeesus olisi täällä. Vaikka näin me monta kertaa ajatellaan. Jos me luetaan se aikaisempi se konteksti, mitä siinä puhutaan, niin se selvittää vähän enemmän, niin kuin mitä siinä tarkoitetaan. Tässä on taas tämmöisiä järjestettäviä asioita, mitkä kaikki on eri mieltä. Tässä sanotaan jakeesta 15 eteenpäin, Matteus 18 ja 15 eteenpäin. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä. Kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä 1 tai 2 kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin 2 tai 3 todistajan sanalla. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Mutta jos hän ei seurakuntaankaan kuuntele, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana tai ja publikaani. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä on oleva sidottu taivaassa. Ja kaikki minkä te päästätte maan päällä on oleva päästetty taivaassa. Ja sitten, niin kuin alkaa tämä niin kuin Jeesuksen lupaus. Vielä minä sanon teille, jos 2 teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaassa. Sillä missä 2 tai 3 on kokoontunut minun nimeeni, siellä minä olen heidän keskellänsä. Eli Jeesus puhuu tämän semmoiseen kohtaan, missä on riita. Kaksi veljeä on, jos veljesi rikkoo sinua vastaan, eli on 2 ihmistä, millä on keskenään tullut riita. Ja toinen haluaa tulla niin kuin rauhaa sen kanssa, menee sopimaan ja pyytää, että tulisi rauhaa. Ja sitten jos se ei suostu, niin sitten se pyytää siihen jonkun kaveriksi ja sitten se niin kuin jatkuu se tilanne aina siihen, että sitten seurakuntaista lopussa, jos se ei suostu, niin siinä vaiheessa niin, sitten se niin kuin on sama kuin se ei olekaan kristitty, että se ei olekaan enää veli. Ja sitten Jeesus sanoo näin, että jos 2 yhdessä sopii. Eli Jeesus tahtoo tässä sanoa, että jos on 2 veljeä, jolla on rauha keskenään, jolla on yhteys, keskenään yhteys Jumalan kanssa, niin siellä Jeesus on meidän keskellä. Eli se puhuu siitä, että me tullaan yhteen Jeesuksen nimessä. On tarkoitus, että me tullaan oikeasti niin kuin meidän sydämessä on Jeesus Kristus. Meillä on rauha Jumalan kanssa. Eli me tullaan vapaina, puhtaana Jumalan edessä yhteen ja kokoontaa Jeesuksen nimessä. Sehän on se luonnollinen tila, mitä me Jumalan lapsena kokoontaa. Ja silloin Jeesus lupaa olla meidän keskellä. Kun me ollaan hänessä. Eli se ei ole semmoinen juttu, että me vaan määrätään. No nyt kerran tässä on 3 Jeesuksen nimessä koolla, vaikka kaikki olisi niin kuin kokouksen jälkeen nörkit pystyssä keskenään, niin no äsken oli Jeesus meidän keskellä, mutta nyt se ei tarkoita sitä, vaan niin kuin me ymmärretään nyt tästä kohdasta, miksi on tärkeää, kun me kokoonnutaan nyt. Että me tullaan niin kuin rauhan ajatuksia siunaten toinen toistamme etsimällä niin kuin Jumalan valtakuntaa ja yhteyttä hänen kanssaan. Niin silloin me, niin kuin, ketkä sitä etsitään, niin me myös saadaan kokea sitä, että Jeesus on meidän keskellä. Koska Jeesus on se, joka julistaa rauhaa meidän elämään, joka tuo rauhan niin kuin meidän elämään ja siihen yhteyteen, missä me elämme. Ja kun me tullaan yhteen, jos meillä on riitaa jollakin keskenään, niin Pyhä Henki kehottaisi meitä siihen yhteyteen. Tai sitten, mä en tiedä, ootteko te kokenut, mä oon jopa kokenut tämmöistä kristittynä, että mä oon ollut jossain tilaisuudessa, mä oon tosi huono ollut siellä, mä en kokenut yhtä, että mulla on ollut jonkun kanssa välit epäkunnosta jotain. Mä oon silti siellä hymyillyt sitkeästi ja ollut niin kuin ikään kuin mukana, mutta sydän on ollut täysin turta, täysin kylmä. Ei Jeesus ole ollut mun kanssa siinä. On varmaan ollut siinä ympärillä näin, mutta mun sydämessä ei ollut. Mä en ole elänyt parannuksessa. Mä tietenkin voisin ajatella, että olipa köyhä kokous, että
että tota, niin ei mitään tapahtumia. Oli niin, niin, niin hengetön juttu. Mutta oikeastihan se oli vaan mussa. En mä tiedä mitä te koitte. Mä tiedän vaan mitä mä itse koin. Mutta siellä missä on tää rauha näin keskellä, niin siellä tässä sanotaan, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii niistä asiasta tahansa, että he sitä annavat, niin he saavat sen minun isältä, joka on taivaassa. Sitten tulee missä 2 tai 3. Eli kun me tullaan yhteen ja Jumalan yhteyteen, niin, niin tullaan niin kuin siinä rauhassa ja niin kuin ollaan valmiit. Että meidän sydämen asenne on se, että jos mä tapaan mun ystävän, niin miksi mulla on syystä tai toista, meillä on välit rikki. Tai sitten jos mä tiedän, että joku mun veli että kokee jotakin mua kohtaan. Niin kuin tääkin sanoi, että jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin jos joku on sua vastaan rikkonut, niin sä voit mennä sovittamaan sitä, jos toinen ei pysty tai uskalla tai, tai edes ymmärrä sitä. Että se on niin kuin meilläkin vastuu, että me ei vaan voida ajatella, että no se ei ole enää mulle mitään, että antaa sen olla. Tässä sanotaan, että se on sit vasta niin kuin pakana tai publikaani, kun se on, sä oot yrittänyt sopia, sä oot ottanut veljen siihen ja seurakunnan mukaan. Sit vasta voi niin kuin sanoa tolla. Koska Jumala rakastaa meitä jokaista. Jokaisesta on maksanut niin kuin täyden hinnan. Mutta on Jumalan valtakunta ja rauhan valtakunta. Se on just se rauhan tekijä. Me pyritään rakentamaan rauhaa. Mutta ei niin, että me jäädään odottelemaan, että joku sitä meille rakentaa. Tai me ollaan anteeksi ihmisiä, vaan me pyritään oikeasti niin kun otetaan asiat rehellisesti pöytään ja käydään selvittämään ne. Me mennään eteenpäin ja löydetään niin kun rauha Jumalan voimassa tässä tilanteessa. Ja vielä yksi raamatun jää tähän näin. Ennen kuin sitten rukoillaan ja mennään sanomaan. Ja se on tuota, niin, täältä Johanneksen evankeliumista 20 luvusta ja jakeesta 19. Samana päivänä viikon ensimmäisenä myöhään illalla, kun opetuslapset olivat koolla lukittujen ovien takana juutalaisten pelosta, tuli Jeesus ja seisoi heidän keskellään. Ja sanoi heille, rauha teille. Ja tänäänkin, kun me ollaan tultu niin kuin yhteen, niin tänään Jeesus sanoi meille jokaiselle, rauha teille. Jeesus haluaa oikeasti tulla meidän elämään, meidän sydämeen. Ja hän tulee rakentamaan rauhaa meidän kanssa. Hän lähestyy meitä ja kutsuu meitä siihen yhteyteen, siihen rauhan valtakuntaan. Ja Jeesus ei tule niin kuin tuomitsemaan, tuun niin kuin tuomarina meidän elämään, vaan hän tulee kädet niin kuin avoimena sinne, joka on ristillä sovittanut meidän syntit, joka on kuollut meidän syntien tähden. Eli hänellä on niin kuin, hänellä olisi kaikki valta tulla miten vaan meidän elämään, mutta hän rakkaudessaan tahtoi, että meillä olisi rauha ja me olisi ihan kaikki elämään ja yhteydessä. Hän tahtoi, että yksikään ei joudu niin kuin ulos siitä valtakunnasta, mihin hän on meidät tuonut. Ristisen työn verensä kautta. Eli mä tahan tänään julistaa sulle ja mulle Jumalan rauhaa sun sydämeen. Ja jos sulla on mielessä joku ihminen tai joku ihmissuhde, missä sulla on tämmöinen ongelma, niin mä sanon sulle myös, että mene korjaamaan se ongelma. Se ei jätä sua rauhaan koskaan. Sä voit jättää ne asiat sinne olemaan sivulle ja antaa niitä nolla ja ajatella, että mä rakastan sitä kaukaa, niin kuin jotkut opettaa niin, että voidaan rakastaa kaukaa. Mutta Jumalan valtakunnassa ei rakasta kaukaa, vaan Jumalan valtakunnassa Jeesus Kristus kuoli ristillä, kun maailman syntien tähden. Ja Raamattu sanoi, että meidänkin tulisi olla valmiit kuolemaan meidän veljen puolesta. Ja se ei voi olla kovin kaukaa rakastamista, vaan pidetään meidän sydän puhtaana niin, että me ollaan valmiit aina ketä vaan kohtaamaan, missä vaan. Et meillä ei ole vihamiehiä, eikä meillä ole niitä, ketä me vihataan tai meillä on mitään huonoja ajatuksia. Jumala antaa meille siihen voiman ja se tuo meille todellisen niin kuin vapauden meidän elämään. Silloin sä voit mennä S-Markettiin tai mihin hyvänsä ja tietyt, vaikka kuka ikinä tulisi vastaan. Ja sulle ei ole mitään pahaa ajatusta kenestäkään. Ja sitten jos jollain on susta, niin sille ei voi sitten mitään.
mutta se, että sä et mennyt siinä rauhassa. Ja se, että meillä on rauha Jumalan kanssa, niin se on niin kuin se meidän elämän suuri juttu. Koska silloin, kun sulla on tämä yhteys ja rauha Jumalan kanssa, silloin sulla ei ole pelkoa tai häpeä tai vaikka sulla on sairautta tai mitä hyvänsä, niin se on niin kuin toissijasta. Mikään ei niin kuin pysty alas painamaan sua, jos sä lepäät Jumalassa, hänen rauhassaan. Siihen meitä on kutsuttu. Herra Jeesus, kiitän siitä, että me saadaan koko vuoden tänään julistaa toinen toisillemme Jumala sun rauhaa. Ja me rukoillaan sitä, että nyt kun sä oot näyttänyt ehkä meille jotain ihmisiä, me tässä hetkessä tuodaan nämä ihmissuhteet sun eteen. Itsenään pyydetään, jos anna meille pyhän henkessä voimia, ne asenne ja jana tahto niin kuin lähestyä tässä asiassa, itse tehdä parannusta ja ojentautua näitä asioita kohti, niin että me oikeasti, meillä on täysin vapaa ja puhdas niin kuin rauha sun edessä. Me kiittää pyhän henki siitä, että sä, me alistamme meitä jonkun, että me aletaan etkiä jotain, me kiittää siitä, että sä kyllä johdat ja ohjat puhut meille. Kiitos Herra Jeesus siitä, että tänään me saadaan kuitenkin julistaa rauhaa toiselle tässä hetkessä. Ja että sun rauha saa hallita meidän sydämessä. Ja sun ilo ja se riemu siitä pelastuksesta, minkä sä oot meille antanut Golgatan ristintyön kautta. Että me saadaan siitä iloa, että ottaa se vastaan. Ja olla siunaamassa toinen toistamme ja siltä hetkessä. Ja me rukoillaan ja pyydetään sitä, että tämän koko illan ja erityisesti niin kuin tämänkin aiheen alueella me voitaisiin puhua ja jakaa ja niin kuin julistaa vapautta ja kantaa ja lohduttaa olla niin kuin näissä tilanteissa toinen toisemme rinnalla. Kiitos Herra Jeesus siitä, että jäät meitä näin siunaamaan ihan jokaista. Aamen.